Löydettiin täältä tämmönen autiotalo, jota ei tullessa nähty. Jaa, mä en muista nähneeni tätä olleskaan. Tässä on kyllä aika kävelty polku. Jotain ihme merkkejä. Jotain ihme merkkejä. Tässä on tämmöisiä keppejä. Onko nuo taimet merkattu näköjään? Mut on vanha hirstalo. Ja lukossahan toi näyttää olevan. Joka sanoikin vissiin. Kerätään katsoa ympäri. Joo. Pirkalla nyt ei ole kuvausvalo pitäisi olla. Tää on oikein hirsinen vanha. Onkohan täällä sähköjäkään ikinä ollut? Täältä kyllä näkee ihan mainiosti. Nyt en saa sitten tiputtaa tätä kuvausvälinettä tänne. Kato ylös. Minne ylös? Tänne. Minne? Tuolla. Vintille? Joo. Se pääsis varmaan. Niin pääsis, joo. Ei samperi. Joku öttiäinen pisti varpaaseen. Täällä on lattiosta, ei ole mitään jäljellä. Lattia on revitty auki. On siinä vanha tulipesä oikein. Hieno tai tommonen niinku ihan oikea takka. Pistän pauselle, että mä... Kyllähän tuonne sisällekin pääsisi, jos haluaisi, mutta en kyllä aio mennä. Hui. Kriipias puukia täällä on näitä. Häh? Ai, tänne on joskus murtauduttu. Tässä on vaan kivi, joka pitää tänne tuolla kiinni. Aa. Jos sä haluat sisälleen täältä päin. Trashia on lattialla. Pitäisi omin silmin vähän katsella kanssa. Muutenkin kuin kuvaamalla. Tai niin kuin sitten videolta jälkeenpäin. Sellainen keittiö siinä. Mitään, mistä voisi päätellä mitään ikää. Tuo on vanhoja lehtiä, kyllä pirun vanhoja lehtiä. Tuo yksi kaveri sai ton Dirtsin auki. Voi olla, että mä julkaisen tän YouTubessa. Saanko mä julkaista? No mä blurraan sut sitten pois. No sieltä ikkunasta voisi mennä. Täällä on vielä katto tällä puolella ihan ehjä. Paitsi tuosta takan vierestä. Se on aina tuossa piipun vierestä siinä ja siinä. Onko tuo nyt piipun vieressä? Mutta... Sitten ettei sun kasvot näy videolla. Mä tuun jäkkä sinne kanssa siitä ovesta. Oota. Hirsinen kaksio. Hirsinen kaksio ja tupakeittiö.
Osaat käyttää tätä kameraa, kun se kuvaa 3 minuuttia ja pysäyttää automaattisesti. Lukossa se on ollut, mutta se on särjetty. Lukitus tai murrettu. Oi vitsi, täälläkin sitä on kuulkaa vaan elämää eletty. Taiko sanoa nyt ääneen, että hyllypaperia? En sano. Tuossa sanomalehdessä mitään. 77. Hallitus repeili, mikäs niitä nauratti? Tosiaan ihan ehjä toi katto tältä puolelta. Vaikka ei ulkopuolelta kauhean hyvältä näyttänyt. Näytetään nyt nämä lattiatkin vaikka ihan kaatopaikkatavaraa. Fuck my ass lukee siinä. Hyi. Ryi. Hieno ryi. Olisiko siinä valmistajan nime? Jos on valmistajan nimi, niin se voisi olla arvokaskin. Pitää yrittää skannata niin kuin joka paikka. Tuonne ei viitti mennä kävelemään, siinä on sen verran tuo joku levy tai tommonen justiin tuossa. Sen näköinen, että siitä kyllä jalka menee läpi. Toi. Joo, no joo, eiköhän se ollut siinä. Onko apu miltä päivältä? $78. Voisiko tää olla yli 50 vuotta ollut tyhjillä? Siellä on hauska hattu. Tuossa kaapin alla. Kenkiä ja vuotteita. Kestääköhän tää lattia nyt? Kun rouvakin täällä on asustellut kengästä päätellen. Kohan on jotain hirvi heijastus tai tommosia varoitus, en tiedä. Enpäs sano mitään. Siinä on ollut joku liesikin tossa kyllä. Tossa kohti, joo. Alright. Tämmönen. Mennään pois ennen kuin joku tulee hätistelemään. On tää kyllä jännää hommaa tämä autiotalojen kuvaaminen.